Moi YouTube! Tällä kertaa me ollaan Steph Player, niin sen kaa. Kato, se kirjoitti että meille moi YouTube. No me ollaan tässä tällä kertaa tehdään jakso 2 tästä talosta. Niin me rakennetaan tää loppuun. Tää sairaanvahto. Me ollaan tehty jo eka jakso. Niin let's do this. Okei, let's go. Alkaa. Ei se osaakaan. No alkaa. No, nyt jatketaan. Me tehdään. Nyt pitäisi tehdä nyt nää. Oota. Se on tässä. Noniin. Oota. Tehdään yksi rivi. Jos. Tää Minecraft on myös hyvä. Tää voi tehdä kaikkea rakennuksia. Täällä on myös tietokone. Sekin olisi sairaan pelaa niitä servereitä toisten kanssa. Multiplayer. Jos te löydätte sellaisessa serverissä kuin Minecraftissa, niin sellaisen nimeltä Alex the Monkey, niin se on minun. Niin, ei muuta kuin sanottaa moi. Tai jos haluaa tiimata, niin okei, todella on. Mutta tää on mun kaveri. En mä tiedä mitä siitä vähän vaivaa. Okei, GG, need game. Okei, nyt tää on vaan ikkunat. Siellä banana. Okei, shut up. Okei, ikkunat tätä niin hienosti. Lagi. Tää tulee pitkä. Okei, ihan jännä. Noniin. Ikkuna. Se ikkuna. Mun skin on sit Mun skin on sit tämmönen jännä. Ei. Tämmönen. Tänne. Oo, vähän hieno. Ottakaa vähän paussia. No niin, me jatketaan. Kato ihan, jos pitäis lähteä tästä. Jos voitais tehdä talo noin. No, tehdään vaikka tänne. Tehdään tästä kunnon viikko. Paikka. Sovi. Tossa. Näin. Tehdään punainen maksa tähän. Suoraan eteen. Oota, missä se on? Tossa on. Jos tässä on. No niin. Tämmösiä hienoja. No, ei nyt ready. Jos vähän liikaa. Okei. No niin, olkaa. Don. Ei vähän siirre tästä. No niin, eiks ookin hieno talo? No, läppä. Okei, jatketaan me tästä ikkunasta. Jos mä jatkaa tosta.
Niin tää tästä sairaan hienoa. Ja kun nyt tutoriaa. Niin varmaan. Mun kaveri ei osaa niin paljon suomea, koska se just on vasta vuoden asunut Suomessa. Romanialainen. Kyllä mun vanhemmat, yksi niistä, äiti on romanialainen, niin sit mäkin osaan romania. Niin sit mä voin puhua mun kaverin kanssa erilaisia salaisia juttuja. Kannattaa YouTubeen kattoo MLJt. Ne on niin läppiä. Okei, joo. Okei, no. No niin. Nyt laitetaan sitä tänne. Fuck! Shut up. Okei. Voitais tehdä vielä tästä näin. Tää mun kaveri tulee jaksoihin aika paljon, koska se on ainoa mun kaveri, joka tulee melkein joka päivä, joka viikko. Mitä sulla on käydä? No, et voi juottaa. Kyllä ne pitää Pois. No. Okei, me jatketaan. Meillä oli vaan joku puheenaihe, että muuten kannattaa olla, jos haluatte olla YouTubereita. Meillä pitää olla joku hyvin parempi kuin S3 Samsung. Niin te voitte laittaa screen recording. Ja sen nimi on Alexa. Okei. Yes. Just. Se on tosi hyvä. Oi. Mä aion tehdä myös muita videoita, kun mä osaan trampoliinista tekkoa, niin kyllä siitä. Näyttää kaikille okei, se oli lähti. Ottakaa se. Okei, no niin, laitetaan tässä näin.
Noustaan vielä huomenna. No niin. Me tehtiin jo talo. Jatketaan seuraavalla jaksolla. Jatketaan seuraavalla jaksolla. Niin. Oota. Party, okei. Jatketaan sitten seuraavalla jaksolla. Sitten nähdään. Moikka!